se tarvi olla hienoin magia, kunhan verkon venyttää. Silloin yleisökin pomppaa penkistään ja pisteet kotiin. Se oli maalin maali, se oli maalin maali, se oli... Metsii parhaita syöttölinjaa. Siellä vähän Forsströmille on kädet hetken levällään. Nyt rikotaan Ashley Coffia. Nevalari antaa kuitenkin pelin jatkua. Lukinas jalka vapaaksi. Ihan hyvä laukaus lähteekin. Leislahti ottaa ensimmäisen kopi tähän ottelun pallas. Lukinas näkee Jokelaisen juoksun hienosti. Ja Jokelainen hyvin pienesti kulmasta takaloin. Danny Barrow siirtää. Kolmas peliminuuttia. AC Oulu johtaa. Upeasti pelattu tilanne Niklas Jokelaiselta. Danny Barrow tekee takatolpille nousun ja aikamoisella pulun silmällä pelaa nyt Jokelainen tämän tilanteen. Siinä tulee AC Oulun penkin puolelta Jere Kallisen suuntaan pientä palautetta tämän tilanteen jälkeen. Ilmeisesti olisivat halunneet, että Kallinen itse kääntyy pallon kanssa. Nyt tulee Jokelaiselle tonttia tiputtaa siihen Koffille. Koffi pääsee laukkumaan. Reilu 11 metristä ja Koffi käy siellä Rasmus Leislahden kanssa heittämään pikkuläpyt. Jack DeVries oli yksi pelaaja. Jack DeVriesin matka nyt kumminkin ehti jo jatkua. Kävi KTP:ssä, matka jatkui Serie C:ssä tällä hetkellä mies pelaa, mutta mielenkiintoinen on tämä KTP:n yhteistyö. Nyt tulee hyvän näköinen kuvio taka-alueella ja Niklas Jokelainen pääsee kuittamaan AC Oulun 2-0 johtoon. Tänään on kyllä pakko sanoa, AC Oulua on ollut tehokasta pallon liikuttamista. Siinä on ollut sellainen pyrkimys koko ajan. Tässäkin syötöt napsahtaa aika näppärästi eteenpäin. Jokelainen vähän heiluttelee päätä, että huhuh. Valaisella asia sinne molempien joukkueiden pelaajille. Ilmeisesti turhan tiukkaan ahistelua maaliedustalla. Näin annetaan lupa Mikalta, erikoispallo tulee sinne taka-alueelle ja nyt ei mene ihan hirveänä. Nurmos pääsee sinne puolivolleista tinamaan vähän ulkosyrjäpotkua ja aika tasapainoisesti lähtee. Vajaa puoli metriä maali yli. 3 pistettä kumminkin Lahteen jäi. Nyt tulee se Mikalle se oma paikka. Ja paitsi on puolelta. Tyylikäs viimeistely espanjalaiselta, mutta sitä ei lasketa. Metrin verran. Saman aikaan mestaruussarjan puolella Vaasassa pelataan myös VPS ja Inter. Siellä 27 minuuttia pelattu ja yhä maaliton tasa. Nyt tulee taka-alueella upea peli vielä ja Jokelainen pääsee aika lailla. Se pallo oli menossa jo takakulmaa kohti, mutta Michael Okungbaro ottaa kyllä nyt aika tärkeän blokin. Katsokaapa tästä. Niin sanottu game saver nigerialaistopparilta. Vesiaho kierrättää Nurmokselle oikean laitaan. Nurmos Furtado. Furtado pyrkii siinä pientä flikkiä. Yli tolvaa Furtado. Hienosti pelattu. Furtado ei pysty ohittamaan Callum Wardia. Nyt ottaa Ward sitten uskomattoman hyvän kopin. Hieno haltuotto Sandbergiltä. Barrow tulee ristämään palloa. Lopulta Jere Kallinen sen saa napattua pois. Jokelainen ohittaa tyylikkäästi ensimmäisen pelaajan. Nyt on sitten kiire KTP-puolustuksella. Jokelaiselta hyvä peli Ashley Coffille oikea laita. Coffi vasen jalka auki ja lähtee laukaus. Eikä mene kaukaa. Ottaa siinä kimmokkeen KTP-puolustuksella näin. Pari minuuttia toista jaksoa pelattu ja Seulu pääsee kulmalipulle. Matala pallo maalille tulee Forsström. Siihen ensimmäisenä pääsee blokkaamaan, sitten lähtee AC Oulun Lukinhas. Jalat käyvät ja Jokelaiselle tulee nyt hyvä syöttö ja Jokelainen pääsee nokikkain. Leislahden kanssa lähtee chippaamaan takakulmaan, nostaa maali yli. Jokelainen hakee jo illan toista osumaa ja
Ramadinga ja Mika. Mika oikea jalka vapaaksi. Lähteekö laukaus? Lähtee tiukasti. Ward seuraa katseellaan. Pallo tärähtää tolppaan. Nyt kaatuu kentän pintaan. Näytti jo, että siinä kontakti on. Nevalainen näkee erilailla tilanteen. Peli saa jatkua. Pallas takaisin Lukinhasille. Kofi nyt tulee. Kofi ja selkään Sandberg. Näin sitten Nevalainen viheltää vapaaputkun. Sandberg protestoi tätä tilannetta sen verran kovaa, että Nevalainen antaa suullisen varoituksen. Nyt on mielenkiintoinen tilanne siellä. Wardilta taas tulee tämä matala pallo ja Kofi tulee vastaan. Okunbaro aika tiukasti selässä kiinni ja nyt Okunbaro viittoilee sinne Kofin suuntaan, että äläpäs kalastelee. Lehtiranta vasenjalka vapaasti ja nyt tulee taka-alueelta. Miska yli tolvalle. Aika hyvä tontti. Ei pysty ohittamaan kumminkaan Calum Wardia tässä tilanteessa. Ward jatkaa hyviä otteitaan. Nyt on kyllä vähän onneakin mukana siinä. Yli tolvaa. Keskitystä. Selander ensimmäisenä välissä. Kofi, hieno peli eteenpäin. Roni Huhtala pääsee kelaamaan palloon. Nyt tulee Okunbarolta liukutaklaus ja Huhtala hakee luonnollisesti vapaa potkua. Näyttää kumminkin erotuomariston mukaan, että sääntöjen mukaisesti palloon meni suoraan tämä liukutaklaus. Roni Huhtala kumminkin siellä kentän pinnassa tuskaisena. Furtado keskustaa, vasen jalka vapaaksi ja tuo hyvännäköinen laukaus etukulmaa kohti tulee, ottaa pienen pompun siinä ennen Calum Wardia. Sandberg pyrkii pelaamaan ristipalloa Joni Mäkelää kohti. Siinä ei kumminkaan onnistu ja se jää viimeiseksi potkuksi tässä ottelussa. AC Oulu KTP haastajasarjan kolmannen kierroksen ottelu päättyy ensimmäisen puoliajan maaleilla kotijoukkue AC Oulun 2-0 voittoon. Se tarvii olla hienoin magia, kunhan verkon.